takaisin asiaan, toivottavasti. Ainakin toivottavasti. Näyttäisi kaikki olevan kuosissa, paitsi että toi toinen. No niin, nyt se on oikein. Nyt se on oikein. Mä odotan, että pelaajat lisää mut tässä. Ja silleen mä laitan siksi aikaa vielä vähän musiikkia päälle. Itse kästin aikana ei musiikkia soitella. Kävisen kusella ja silleen hetki menee. Kuka kohan? Täältä tuli Mortal Pain, mä tarvin vielä Ronsuurin. Siirrytään Mumblen ihmeelliseen maailmaan. Ja pop pop pop. Elikkä Restart Hearthstone to continue. Mikäköhän ihme toi oli? Nyt toivon, että tää toimii. Mitä ihmettä? Asiat ei ihan hyvin. Ihan toimi niin kuin pitää. Venas. Mun pitää koittaa laittaa noi sitten uudestaan käyntiin molemmat. Eli tää on EU, eli tää käynnistetään ekana. Ja sitten käynnistetään toi kakkosakkauntti. Come in and tell me
tää paikoilleen. Ja tota... Okei. Eli mä tarvin mumplen. Sori tosiaan tää... Ekaa kertaa järjestämässä tällaista, niin tää on vähän... Ekaa kertaa järjestämässä tällaista, niin tää on vähän... Mitä on? App. Toivottavasti kuuluu kaikki. Kyllä mä uskon. Eli tää menee fullscreeniin. Ja toi toinen ei. Way to go indeed. Otetaan nämä molemmat alas. Okei. Okay. Nyt mä tarvin sen ronsuurin tänne. Terve Hufdonille. Torso oli ekana vai? Joo, Torso ottaa tämän ekan pelin. Voit se jäädä tähän tai sitten venailla. Mä venailen tässä sitten. Joo. Tai laita sitten jossain skypessä viestiä, kun alkaa se. Se mitä mä tuun kästää. Joo. Yes. Tämä on Hufton move to lobby. Joo, sori tosiaan, tää ensimmäinen matsi nyt vähän jumittaa tässä, mutta tota... Joo. Eli ne tekee pikkejä tällä hetkellä. Kaiken pitäisi ainakin olla kondiksessa. Toivottavasti. Nämä ei ole vielä ihan oikein nämä tota, meidän klassit. Mä laitan ne kuntoon ihan kohta. Absoluuttinen. Ainakin yritin parhaani tota, production valuen kanssa, vaikka tämä ei nyt meekään ihan niin nappiin kuin pitäisi. Antakaa joku sille...
Miksi täällä ei toimi mikään? Tänään ei toimi niinku yhtään mikään niinku mä haluan. Oi, oi. Eli odotetaan noita. Odotetaan noita Et noi, saadaan noi pikit vielä näkyviin ja toi torso tänne kanavalle. Ja sitten kun se on done, niin sitten me ollaan vihdoin aika hyvässä tilanteessa. Highland Birdille kiitos followista. Torso entered channel. Moro. Terve Torsolle. Mitä äijä? Kuuluuko? Mitä? Kuuluuko? Kuuluu. Kuuletko mua? Juu, hyvin kuuluu. No hyvä. Mitä äijä? Ei mitään mieltä, että on tää pustytalkki ottaa pois. Niin, en mä tiedä. Mulla on pustytalkki itse poissa, mutta miten sä vaan osaat käyttää, niin ei sillä ole oikein väliä, että... Mä veikkaan, se menee siihen, että jossain vaiheessa vaan unohtaa sen pustytalki ja sitten hypättää täällä yksinään. Joo. Nyt on voice activation. Toimii vissiin. Joo, toimii. Toimii, hyvä. Toimii. Liian herkkä, eikä ollut hengitys kuulu läpi tai mitään. Ei kuulu. Siinä on se noise cancellation pitäisi olla. Joo. Ihan itsestään. Minkälainen taas saa noita. Oho. Hopkoplin point alternative accountteja kivasti tulee tänne leikkimään. Se on oikein mukavaa. Eli mä laitan nyt vielä tohon kuntoon noi klassit tosi nopeasti ja sitten eli druidi saman paladin tolla Mortal P:llä. Niin Mortal vastaa Ruona suuri. Mulla molemmat sopivasti kavereiskin. Ei kun hit... Joo, kyllä. Joo. Ei kun... Druidi Paladin Warlock. Hitto, katoin väärin. Eli Druidi Paladin Warlock menee... Kumman ne oli? Druidi Paladin Warlock on Mortal P:n. Ja silloin shaman pään. Ja Ronsuurilla on Warlock Druidi Hunter. Eli Warlock Druid. Ja Hunter. Ja
Ja siltä on bännättynä priest. Okei. Eli mä sanon nyt noille kavereille, että ne voi aloittaa. Ne voi aloittaa. Ja mennään sitten. Katsotaan kuinka hyvin tää nyt toimii. Eli mä otan Mortal Pain tohon alas ja... ton tota... ton ronsuurin ylös. Olettaen, että tää nyt hoiko. Ja jes, nyt pitäisi olla kaikki produksen value kohillaan. Tota, sä pääset spekkaan niitä itse, mulla on täällä niin älyttömät säädöt itselläni, että tota, mä en edes yritä tästä tehdä mitään sen suurempia. Elikkä tervetuloa kaikki Vampien Follower-turnauksen semifinaaleiden ensimmäinen peli kyseessä. Tosiaan palkintoja löytyy kolmannelle Hyperäksen hiirimatto, tokalle Logitechin Gaming Gear-reppu Hyperäksen hiirimatto ja voittajalle Logitechin G633 kuulokkeet, eli hyvät palkinnot tiedossa. Tota... nyt on lähtenyt peli käyntiin. Katsotaan miltä tää näyttää, toivottavasti hyvältä. Aika lailla täydellistä, eli meillä on Mortal P pelaamassa Paladinia ja Ronsur pelaa Druidia. Ronsuuri saa aika hyvän aloituksen tästä, eli tota... Tuupa Creeperi on jo aika hyvän. Löytyy sieltä toi Keeperi sit nelosvuorilla Wildcrowdin jälkeen, mutta Keeperit hoitaa kyllä noin yksi ykköset pois. Joo, ja siis toi, että sä saat noin niinku, yksi ykköset ja sen jälkeen Wildcrowdin on niinku tosi tärkeetä. Tota, mäpä laitan tosta vähän sen hiljemmalle tota. Ja... joo, jos kakkosvuoro olisi ollut ehkä Hero Power, niin ei olisi Ronsuri ihan niin hyvin mukaan tässä pelissä. Joo. Mortal löytyy hyvä kurve. Master tai Cockhammer ja sitten Kingsi. Joo. Joo, ilman tätä Wildcrowdia Truidilla ei olisi mitään saumaa. Nyt saa vielä silensattu ton toisen Creeperin tosta ja sitten tota, poistettua sen samalla. Cockhammer olisi ollut siinä mielessä parempi, että tämä ajaisi vaippiin aika lujaa. Tämä ajaa, mutta sitten toisaalta se Cockhammer ei vielä riitä niinku poistamaan, tota, että se on vaan sitten, että se ajat sä swipeiin nyt vai seuraavalla vuorolla. Et niinku, mä en tiedä, mä tykkään tosta riskistä, että luottaa siihen, että swipeia siellä ei ainakaan ole ja katsoo, että miten pääsee eteenpäin. Ja toi. Sun ainoa nelosdroppi on toi Kingsin, olisi hyvä varmistaa, että sulla on jotain, mihin sä sen pelaat. Mutta... joo, se on kyllä ihan totta. Se on ehkä ihan totta, joo. Tosi hyvä vuoro. Tota, Mortal P ei tarvi hirveästi pelata sitä swipea, ainakin kun katso äskeistä vuoroa. Totta kai se on voinut tulla topdeckinä tässä, mutta joo, ei näy. Ollut, niin ei varmaan ole nytkään. Joo, mutta siellä on hyvä Living Roots ja Tauntti, todella hyvä vuoro tähän. Saa poistettua ton 5-1, saa pelattua ison Tauntin siihen. Voisin poistaa Blessing of Kingsillä, ei se ole mikään ongelma. Se on varmaan ainoa play, jos ei. Joo. Jos ei sieltä top deckinä tule mitään parempaakaan. Joo. Ja... mikä se Avenge on ihan? Ja se on joko Avenge tai sitten Hero Poveri. Mielenkiintoiselta vaikuttaa tämä tilanne, että jos tämä menee niin kuin nämä yleensä menee, niin nyt me saadaan Uldaman, Tradit ja Redemptioni. Sitten sieltä tulee boomi, johon varmaan vastataan toisella boomilla. Ellei halua. Itse asiassa, joo, ei. Ei boomilla vastata, ei ole vasta 6 manaa. Niin totta, joo. Tuolla oli Wildcrowdi ylhäällä. Mä oon vähän sekaisin, kun mä katon näitä. Siihen todennäköisesti vastataan sillä Top Deck Mysterious Challengerilla. Niin, tai voisin poistaa Blessing of Kingsillä. Ei se ole mikään ongelma. Se on varmaan ainoa play, jos ei, joo. Jos ei sieltä Top Deckinä tule mitään parempaakaan.
Joo. Ja... Mikä se Avenge on ihan... Se on joko Avenge tai sitten Hero Poweri. Mä en itse asiassa tiedä, tykkäänkö mä tosta Hero Powerista ihan hirveesti. Koska nyt... No ei kyllä, ei kyllä varmaan treidaa tohon 1-1 ensin. Et voi olla, että saa Redemptionista. Ei se nyt mikään hyvä value Redemptioniin ole, mutta saa kuitenkin. Druidi tällä hetkellä... Jos olisi pelannut Avengen, niin olisi ollut, boom, tai siis ollut hyvä boomin kanssa seuraavan vuorolla taas. Joo. Ja vieläpä testaa ton Secretin tosi järkevästi tehty. Tuossa olisi se pieni ongelma. Avenge oli vissiin joo, Avenge oli, ei itse asiassa ollut testattu Avenge, vai oliko? Ei voinut olla tietenkään, kun toi Redemptioni prokkaa kaikista Avenge-testeistä. Että jos toi olisi ollut Avenge, se olisi ollut pikkusen huono tilanne mun mielestä. Siinähän on, eikö se on tosiaan liithan nyt komboit. Joo, se on kyllä ihan totta. Druidi tekee druidi juttuja. Joo, mutta jos siinä olisi ollut Avenge ja päässyt pelaamaan sitten ton Cockhammeri siihen avengattuun minioniin, niin tämä olisi vielä voinut olla Ronsuurille huono. Ronsuurille huono, mutta Ronsuur siirtyy 1-0 johtoon. Druidi otti voiton. Ja tosiaan Best of 5 Conquest. Best of 5 Conquest kyseessä. Ronsuur siirtyy 1-0 johtoon. Ja ihan Face Hunterilta näyttää. Joo, ja Mortal P vaihtaa Druidiin tässä. Saa molemmat hyvät poistospellit alkuun, mutta ei mitään. Niin kuin nelosminioni olisi se tähän kurveen tärkeä. Joo, Keeperi olisi paras nosto. Kyllä ykkösvaro Living Roots on tosi kova Face Hunteria. On. Elikkä sun ääntä pitäisi saada kuulemma kovemmalle. Tää on hyvä tää 10 minuutin delay, että laitetaan nyt se ei, näin. Ei paljon keretty testailemaan. Nyt sä pitäisi olla. Joo, ei. Katoit sä tän mun tosi hienon setupin tähän? Joo, mä kävin katsomassa. Väänsin joku 2 tuntia viime yönä tätä skeneä. Mä oon ihan törkeen ylpeä tästä. 5/5. Tuleeko tuon Eurathi, että se tapataan se swipe ensi vuorolle. Joo. Tai sitten treidataan. No joo, treidataan. No siis kyllä se on parempi treidata pois. Sitten se niinku, ei ole niinku kiinni siinä swipeissa. Kuitenkin tämä on semmoinen matchup, missä sun pitää jonkun verran katsoa omaa HPta. Ja nyt nähdään varmaan... Toi oli hyvä nosto, nyt on tupla taunit. Mutta kuin usein sä näet Face Hunterissa tupla pöllöä? Joo, toi on aika yllättävä. Joku on Ronsuuri selvästi Tretin subi, tietää, että kuivat pöllöt on parhaita. Tuleeko tempopöllö? Vai heropoveri? Niin, tempopöllö. Varmaan heropoveri kyllä, että... Vähän rekt tauntit kyllä noiden pöllöjen kanssa, mutta varmaan nähdään, jos pöllö tulee tällä vuorolla, niin varmaan nähdään swipe seuraavalla vuorolla toisen tauntin siitä. Ja Ronsuuri nostaa ihan älyttömän hyvin kurvella ton bovin tosta. Maksimoidaan damage. Tämä alkaa näyttää tosi vaikealta enää druidilla nousta tästä, koska jos nyt menee tekemään... jos nyt menee tekemään ton klavin, tulee toinen pöllö, sit sieltä tulee läpi 9 damakee, 12 damakee. Ja tauntti varmaan sen takia, että ei odota sitä toista pöllöä kuitenkaan, joo, koska tosta ei pitäisi päästä läpi. Mut. 10 damakee kädessä, sit sieltä tulee se toinen pöllö. Mortalilla on toi lore kyllä, millä pystyy healaamaan, mutta... On, mutta se viiden hiili ei ihan hirveästi auta siinä vaiheessa, kun on näin alhaalla.
Se on se ikävä juttu, että onko tässä mitään keinoja selvitä hengissä? Hila 5. Menee. Ei taida riittää. 9, 11. Siis jos hila 5, niin jää yhdellä henkiin. Itse asiassa, joo, ja tällä tää on tässä. Elikkä Ronsuur ottaa nopeen 2-0 johdon. Varlokki on varmaan sit suu, jos miettii tätä line-upia. Joo. Jos Space Hunterin ja sit Druidin pelaa, niin... Tai en tiedä, sillä oli kyllä Priestikin siinä. Ja Priesti oli bännätty. Joo. Mutta No siellä Varlokki jäljellä enää Ronsuurilla, Mortal Peillä koko kolmikko. Ottaa tämän. Vaikuttaa Renologilta vai? Joo, ei toi kyllä. Taurissa niin vähän no Taurissa jo vähän sanoisi, että se olisi Renologki. Sitten se on varmaan komporenologki, jos siellä on se abusive sitten kanssa. Joo. Tai kyllä niitäkin versioita, sä viitsaarikin mun mielestä on pelannut semmoista, missä on niinku egit. Joo. Tai yksi egin. Joo, siis on nähnyt sitä, joo on tää. Mä veikkaan, että tää voisi olla kuitenkin, että mä uskon, että siellä on kompo. Hyvin todennäköistä juu, että kompo löytyy. Joo. Muistaakseni Tempostormin tämänhetkinen lista ajaa kompoa, niin sen takia se on aika yleinen. Ja vissiin Renomirroreissa kombo on huomattavasti parempi. Joo, siis se voittaa Renomirrorit melkeinpä suoraan. Se, myös sitten joitain niin kuin Warrior-pelejä se auttaa tosi paljon kanssa ja tollasia, että sitten agro vastaan se on pikkusen heikompi. Yleisesti ottaen Druidin pitäisi olla favorite Renolokkeja vastaan. Tää vaikuttaisi kovasti siltä, että tämä Mortal Pain Druidi on tämä RC Town Druid. Ei tarvittu nähdä komboa ollenkaan vielä, ei. Ei näkynyt juuri mun mielestä yhtäkään kompissia vielä. On tämä kompa. Okei, on kompo. Okei. Mitä mieltä oot treidistä? Kyllä mä olisin tehnyt ton treidin varmaan itekin joo. Mä en taas ehkä, kun kuitenkin ensivuoron ainoa play on toi Bräätti, niin jos se treidaa yhden ykkösen pois, niin saa sit nostettua kortin siihen. Se on aika todennäköistä, että siis sä nostat jotain pelattavaa ensivuorolle. Mä en vastaan, kun sitten, että jos sitä tradea ei tee, niin sit sieltä tulee just Mortal Coil-value ja muuta vastaavaa. Se on kans totta. Ja niinku, en mä tiedä, se on vähän 50-50, että miten se menee. Nythän tuli Vrathillekin hyvä targetti, että siis se ei oo ongelma. Joo. Tosin top deck, Druid of the Claw. Ei. Olet sen Innervatein säästänyt komboa varten, jos top deck on sen Savageroarin, niin pääsee tavallaan 7-vuorolla sit. Itse olisin kyllä ehkä innerveitän ton Vrathin ja tappanut. Joo, se olisi kyllä ihan totta. No joo. Tosi hyvä vuoro Ronsuurilta. Saa vielä vattua Mortal Coilin kohon. Spellithän pitäisi pelata ennen kuin poppaa se Red Dead, koska spelleissä ei ole mitään muuta kuin haitallisia juttuja. Joku Lore Walker Joe tai toi Wild Pyromancer. Toi on hyvä kortti ensi vuorolle, kyllä. On joo, ja siis ihan niin kuin Druidi ihan hyvässä tilanteessa tässä vielä, että
Juu, kaasu ei lopu ihan hetkeen. Joo. Taussani odottaa vaan, että saadaan esimerkiksi tuppa kombo pelattua. Niin... Mä luulen, että tuossa otetaan vaan Lore ja sitten katsotaan, mitä sieltä nousee. Sitten luultavasti tulee sen jälkeen jo se Taurissa. Teistä voi ihan hirveästi odottaa. Ehkä jos topdekataan boomi, niin se pelataan ensin. Mutta... Joo. Nyt tulee pieni ongelma sitten, kun Jonkka ei ole tullut paikalle. Tiedät, kuinka kauan sitä. Varmaan joku vartti joudutaan odottaa, että toivottavasti nyt Mortal P voittaa tässä muutaman pelin, että helpottaisi huomattavasti. Siellä on toinen Force, eli nyt nähdään ekana se Ancient of Lore. Katsotaan, mitä sieltä nousee. Shredderi. Toinen Lore. Vähän puutteellinen. Täällä jotain showmatchia, jos ei sitä kaveria kuulu. Joo, varmaan joku semmonen. En mä oikein... Jotain me keksitään, mitä me mennään spekkaamaan. En mä oikein tiedä niinku... Tässä on niin älyttömät säädöt päällä, että mä en oikein voi varmaan pelaa... No voimme varmaan pelaa omia pelejä tossa, et sit... Hassuttele vaan. Pelaisitko Taurissani tällä vuorolla? Treidaisi noin 5-15 keskenään ja... Se on ihan vaihtoehto varmaan. Voisi kanssa vetää Implosion 4-3 ja treidaa 5-5 keskenään, mikä on toinen ihan niin kuin hyvä. Mutta mä en niin kuin tiedä siis se, että onko tässä nyt se kombo vai ei tässä Renossa. Jos se on kombo, niin mä en ikinä pelaisi Taurisania, mutta jos ei ole komboa, niin sitten Ja sitten se on vähän eri. Tää on aika mielenkiintoinen tilanne, koska... Hetkinen, siinä on tasan 16. On. Force, innervate, Force. Joo, kyllä. Ja ei Mortal näitä missään vaan liittalia. Joo, se olisi noloa tässä vaiheessa missata liithali. Eli Mortal P kaventaa tässä. Joo, hyvä. Toivottavasti saadaan se jonkka mestoille mahdollisimman aikaisin. Eli 2-1 Ronsuurille. Ronsuurilla jäljellä tosiaan tämä Renolokki, kun taas meillä on Mortal P:llä sekä Paladin että Secret Paladin ja sitten Warlock, mitä Mortal P ei ole vielä pelannutkaan. Mites Paladin pärjää, tai Secret Paladin pärjää Combo Renault vastaan? Tosi vähän pelannut molempia dekkejä. Niin. Mä väittäisin, että se on se sama 50-50, mitä kaikki niin kuin Secret Paladin Renologit on. Eli käytännössä siis se, että jos se Secret Paladin osuu jonkunnäköisen kurven silleen, että se osuu 2-3-5-6-7. Mysterious Challenger on pakko saada 6:lla ja sitten pari muuta hyvää minionia, niin silloin sä yleensä voitat sen Reno. Mutta jos sulla on yhtään hitaampi kurve, niin sitten se Reno pystyy ottaa takaisin. Jovi ja Inkangbossi ainakin löytyy. Tämä on tosi hyvä katsoa tätä chattia, kun chatti nyt tajus, että tupla pöllö. Tämä on 10 minuutin delay. Joo, hauskoja pitää puolella olla. Mortalilla on kyllä kutosvuorta, ehkä vitosvuorelle jopa Mysterious Challenger, mutta... Joo. Aika heikolta näyttää tämä alkukurve. On, ja sitten tuolla on lähestulkoon kaikki, mitä toi haluaa toi Warlock-pelaaja. Ja siellä on se kombo. Nyt nähdään Leroy Jenkins ja Faceless Manipulator. Toi on törkeä toi Imp Gang-bossi Master for Battle vastaan. On, ja siis se, että sulla on myös niinku toi Hellfire,
Niin, kuin, niin sekin vielä. Täys alku Minion Kurve ja Hellfire. Toi on tosi hyvä tilanne. Se ei vielä takaa voittoa. Mä oon pelannut Renault ihan törkeästi viime aikoina. Mulla on varmaan niin kuin 500 peliä Renault yhteensä. Niin mä oon huomannut sen kyllä, että niin kuin tolle Mysterious Challengerille voi vaan kuolla. Että niin kuin ei tää ole huono, millään tavalla huono ei ole myöskään niin kuin Secret Paladinin käsi tässä. Ei ole, siis on löytyy sen niin suoraan Shredderia ja tai Blessing of Kingsia, jopa Keeper, jos toi Shredder pelataan, niin ehkä se on Keeper ja Trade. Joo. Mä jo itse Renolokkiin pelannut suht vähän. Mä kun näytän tämän kivistojen mestari, niin Renault Mage on tullut paljon enemmän pelattua. No se on aika jännä, että vaikka sulla on paljon temppuja siinä, niin Secret Paladin tekee Secret Paladin juttuja. Joo. Se on jos helposti se Mysterious Challenger pelataan kutosvuorolla ja se brokkaa ne secretit niin turhaan ja se pääsee kaksi kertaa esimerkiksi lyömään naamaan, niin se tekee kyllä. Toi on hyvin pelattu. Ymmärtää laittaa Uldamanin kultaseen dude. Kultainen dude lyö kaksi kertaa kovempaa kuin tavallinen dude. Nyt löytyy Taurissa niin vielä kun tuosta Petleristä ottaa sen Power Overwhelmingin, niin 20 damagen kompo siinä 8 vuorolla. Joo. Jukan pitäisi vielä päästä naamaan, se olisi lethal. Ja sitten päästään tosiaan pelaamaan Mysterio Challengeri. Paljon muuta. Mistä löytyy se POV? Joo. Täältä löytyy kanssa Muster Jugler. Ja Jugler ampuu aika hyvin, paitsi että missaa ton kaksi kakkosen kokonaan, mutta ei sillä ole mitään. Tässä on full clear. Nyt katsotaan, mitä me nähdään. Me nähdään luultavasti siis toinen PO. Elikkä siis tällä kädellä mitä luultavimmin nähdään pelkästään toi Emperor nytte ja sitten siinä on 8 manan superkombo. Niin sä pääsit pelaan 7 vuorolla sit Hellfire, niin sit sulla on se. Voi olla, että nähdään Hellfire nytte ja 7 vuoro Emperor. Molemmat toimii. Mä en oikeastaan tiedä kumpi on rehellisesti parempi niistä. Itse asiassa mä saattaisin pelaa Hellfiren tässä, koska se tappaa aika hyvin. Okei, sieltä tulee kuitenkin se Emperori. Nyt nähdään, miten Paladin pelaaja haluaa vastata tähän. Tupla Blessing of Kings. Mysterious Challenger ottaa sen. Itse treidaisin tohon kyllä. Niin, siinä on se, että onko se tappaa liittalitittele sen vuorolle. Joo, niin totta. Sekin on, mutta sitten kun sä tiedät, että toi on Reno, niin se pystyy tekemään niin älyttömän monia asioita tässä. Et niin kuin... ja tosiaan, kun Emperor Platti tuossa on pelaa 7 vuoron Twisting Netherinkin, niin koko board olisi hävinnyt siinä. Jep. Twisting Nether, Shadow Flame, jopa Hellfire, Big Game Hunter, mikä tahansa noista toimii niin kuin ihan fine. Niin ei siis se, ei sitä voi riskeeraa mun mielestä, että jättää se Emperori eloon. Aika tiukka tilanne, nimittäin se kombo on nyt kädessä, mutta se ongelma on se, että sen kompon edessä odottaa Noble Sacrifice, jolle sä et voi tehdä yhtään mitään. Ja sä et voi pelata myöskään yhtään mitään nytte Warlockina, koska... Pelkkää kombo löytyy kädestä. Joo, halutessaan voi pelaa ton Arkuksen.
Itse asiassa se, mitä mä luulen, että tässä pitää tehdä, niin pelaa ton Arkuksen ja riskeeraa, että toi paladin menisi face. Koska siis, sä et voi jättää pelaamatta tota Arkusta tällä vuorolla, sä oot kuollu. Okei, sieltä tulee faces manipulator. No tää on ihan ok kanssa, sulla on kuitenkin niinku 14 pinnaa tota damakea tossa. Juu, ja Hellfire lyö päälle, niin se on 17. Joo. Siinä on yhäkin se ongelma, että se on taas Cockhammer tekee vielä vaikeampaa tästä. Joo. Ensin pelataan Cockhammer, jos se osuu 2-2, niin sitten pelataan siihen Blessing of Kings. Ja jos se ei osu 2-2, niin sitten voi jopa harkita pelata se Render. Tämä on one off. Tai yhden päässä liitholeista. Joo. Eli ihan hyvä treidi. Renault vastaan ei kannata jättää yhteen HPC. Renault tahtis vaan nostaa. Tää on nyt ikävä tilanne, että se on vaan pakko täpätä ja toivoo. Se voi pelaa Leroy Jenkins, Power Overwhelming, Shadow Flame, mutta sit sä oot luovuttanut sun kompon ihan kokonaan. Joo. Ja siis siellä prokkaa silti Redemptioni ja Avenge. Ja Redemption ja Avenge on 6 damakea pöydälle. Joka periaatteessa sä olisit hengissä siinä vaiheessa vielä, mutta... Niin siis no tavallaan, sä voit pelaa kans Arkus Power Overwhelming Shadow Flame. Ja sit koilaat ton 7-7. Ei kun ei riitä koiliin, elikkä sit tulee varmaan molemmat PO:t. Totta. Joo. En mä tiedä, siis tällä olisi nyt melkein voinut... No en mä, ei tässä ole enää, Varlokille ei ole oikein mahdollisuuksia enää tässä, että sieltä prokkaa se Avenge, ja Kufroni tasoittaa 2-2, erittäin hyvä tilanne. Jännäksi menee. Joo, vieläkään ei ole näkynyt jonkkaa, että toivottavasti nyt tehtiin tulla paikalle. Ketä vastaa jonkalla oli peli? Chefexia. Chefexi on paikalla, joo. Okay. Oho, mulla disconnectas toinen HS. Pitää korjata. Tää ei oikein tykkää tästä mun castingista tää. Ei ole varmaan ihan suunniteltu. Joo, ei oikein ole suunniteltu tähän, mutta jos ne olisi tehnyt joskus toimivan tommosen spectator moden, niin ei tarvitsisi tehdä tätä. Oh. Mä oon ihan jumissa täällä, ikävä kyllä tää kaatu tähän. Mä näen, mitä tässä tapahtuu. Mortal on Warlockina Zhu. Eli Zhu ottaa näen... Renault on se. Mitä tapahtuu? Kumpikohan näistä nyt on enemmän rikki? Okei, koitetaan vielä kerran käynnistää toi. Niin sun toimii Mortalin puoli vai? Mulla toimii nyt vaan toi Ronsuurin puoli. Okay. Elikkä siellä näkyy vaan Ronsuurin kädet, mut Mortal P... Mortal on 2 Imkan bossia ja Dire Wolfia kädessä. Joo. Tää lakaa ihan törkeästi, mut katsotaan nytte... Katsotaan nytte, jos se lähtee lähtee toimimaan. Vähän ikävä. Mä voin ehkä tehdä... No, mulla näkyy näkyä pelkkää Ronsuurin puolta nyt koko ajan. Se on ihan fine varmaan. Mä oikein tiedän, miten mä saan korjattua tän tästä. Joo, mä voin jatkaa kertoa, että mitä Mortaali nostaa sit. Joo. Coin Brani vai Mortal Coil? Mortal Coil. Sieltä tulee Mortal Coil.
POV nousee mortaalille. Ja Ronsuri nostaa sen kompon osia. Joo. Sen taas vaihtoehtona palata joko Brani tai Farsiiri. Farsiiri ongelma on vaan sitten reidaa tosi hyvin tuohon pöytään. Oho, nyt mulla kuoli molemmat. No, mä yritän saada nää toimimaan. Kerro meille, mitä siellä tapahtuu. Tää on vähän, no nyt vähän vaikeeta. Ronsuri pelasi Implosionin kolmella ja tehtiin treidit ja toi Ronsuri pelaa sitten Shredderin. Direwolf auttaa treidaan hyvin noitten imppien kanssa. Juusaan pitäisi toi Direwolf korjaan. Imkkäin bossi pelata aina tuonne äärivasemmalle, jos sä pelat Direwolfia, koska ne impit spawnaa siihen sen gangbossin oikealle puolelle. Okei, nyt mä pääsin ainakin johonkin. Full resoluutio. Tän toi koinaatton Sylvanaksen tuolta tuohon mortaalin pöytään vastaan, mistä löytyy kaksi Imp-Gang-bossia ja yksi Imp ja Direwolfi. Katsotaan nyt, että näkyykö. Mortaali pelaa vaan Void Valkereita, ettei toi Sylvanas pääse tekemään mitään hyviä treidejä. Klikkasinko mä vielä väärää tyyppiä tossa? Sait toimimaan vai? Joo, mä vaan menin vahingossa väärää tyyppiä katsomaan. Kyllä mä tuun täältä tasaiseen tahtiin. Tasaiseen tahtiin tuun takaisin. Kokeillaan, että jos mä laitan nämä molemmat Windowet Modern. Pääsen takaisin. Oho. Okei, nyt ollaan Mortal Pain jutussa ja sitten täältä Ronsuuri vielä. Ronsuuri vielä ja sitten katsotaan noi kortit kohilleen. Eli nyt näkyy. Joo. Give or take näkyy ainakin jotain. Hyvä. Menee mielenkiintoiseksi. Tempo PK tai varmaan voit pelata, koska... Joo, siellä on liikaa... Nyt voi pelata, koska tehtiin noi treidit, mutta haluaako sitä pelata, jos sieltä tulee Mountain ja Taunt, niin... Ehkä sen säästää siihen. Joo. Nyt löytyy toi Reno tuolta. Kyllä alkaa näyttää aika hyvältä Ronsuurille tää peli. Joo. Vaikea nähdä, että riskeeraisi sen vertaa, että ei pelaisi Renoa nytte. Kuspatsia löytyy, jos treidaa Sylvanaksella ton pois, on 3, 4, 5, 6, 7. Ei, Implosion Dart on nyt kohdillaan. Vaan 2. Katsotaan mikä se vie. Ottaa sen. Joo. POV-tissi täytyy säästää tässä vaiheessa vaan siihen, että jos saa se tapahtuu liitolit. Joo. Jos rupeat tässä vaiheessa treidaaleen, niin se kuolee vaan se 4-4 johonkin AOE-hän. Joo. Tämä näyttää tosi kovasti kyllä siltä, että Renoten vie. Tuo Renotop-dekki tuossa oli ihan törkeen tärkeä. Et ilman sitä... Okei, Jonkka tuli justiinsa online. Täydellistä. Ei, Implosion Dart on nyt kohdillaan. Vaan 2. Katsotaan mikä se vie. Ottaa sen. Joo. POV-tissi täytyy säästää tässä vaiheessa vaan siihen, että jos saa se tapahtuu liitolit. Joo. Jos rupeat tässä vaiheessa treidaaleen, niin se kuolee vaan se 4-4 johonkin AOE-hän. Joo. Tämä näyttää tosi kovasti kyllä siltä, että Renoten vie. Tuo Renotop-dekki tuossa oli ihan törkeen tärkeä. Et ilman sitä... Okei, Jonkka tuli justiinsa online. Täydellistä.
Tantti tai hilpotti, jos tämmöinen juu löytyy. Et muuten olisi ollut sit tasaan se 15. Ja Ronsuudaki alkaa, se on 10-12 damakea kädestä. Melkein rennolla olisi voinut mennä Vennen naamaan jo. Se on kuin niin täydet HP:t ja sulla ei ole oikein mitään pöydällä, niin oi, oi. Ehkä se voi ottaa varmaan päälle. Joo. Nyt löytyi hiilbottikin. Huhhuh. Menipä säädöksi tämä ensimmäinen peli, mutta tota, hyvältä näyttää nyt tosiaan Ronsuurille. Ei totta kai niin kuin, ei vielä nuolasta ennen kuin tipahtaa, että täältä voi olla niin kuin liiroi myös tässä tota... Joo, Lattussa näkee aina tosi paljon liiroita. Joo, se on vaan se, että kun siis kun tempostormi, jälleen kerran. Siis jos sä näet jotain Laddussa, niin se on yleensä siksi, että tota, tempostormi keksi, että tää on hyvä idea. Saadaan tosta vielä toivottavasti ladattua toi jonkka kuvana tonne ja sitten päästään valmistelemaan peliä ja tota, mitenköhän päin mä otankaan. Varmaan voi täpätä ensimmäisenä. Saa vähän lisää näitä vaihtoehtoja vielä. Implosion Farseer. Vaikka vaan Farseerillä ittees vai jotain minionia. Mäkin voisi Renault tai tota, Ken bossia helata. Koska kuitenkin löytyy se hilpotti vielä siihen päälle, niin... Joo. Ja noin sitä Implosionia pelataan. Täsmä. Neljä. Täsmä osumia. Tota, mikähän tässä on siis Leroy? Leroy Power Overwhelming on varmaan se, mitä tässä lähdetään hakemaan. Se tarvii vielä pikkusen kaveriksi siihen. Tota, siellä on Hillbotti. Tai Dunkardikin käy, jos vaan discardaa sitten Big Game Hunteria tuon arkuksen pois. Niin. Mä veikkaan, että tässä on Leroy eikä Doomguardi. Se on, jos se löytyy jompaa kumpaa, niin eikä se Leroystä löydy enemmän. Juu, ei Ronsuurta, että mitään muuta kuin poistaa noin minionit vaan tosta. Ja Sinensuoralla voittaa sitten. No näköjään vahingossa sanoin Kufdoni eikä Mortal Pay jossain vaiheessa kästi. Noin 10 minuuttia sitten kästissä. Anteeksi Mortal Paylle ja Kufdonille. Mä en tiedä, kumpi teistä loukkaantuu enemmän, mutta varmaan nähdään hiilbotti tässä. Mun on tosi vaikea nähdä, että miksei hiilaisi tässä. Vaikka se on niin kuin maailman pienin sauma se Lethali tuolta Zulta, niin kuitenkin Leroy Power Overwhelming, Abusive Sergeant on Lethal. Joo, ja sieltä se tulee. Eli pelataan vaan kaiken ympäri. Ja tässä voi melkein jo sanoa, että Renault on voittanut tämän pelin. Joo, ei ole mitään tehtävissä enää. Et niin, kun siellä on seuraavalla vuorolla tulossa 24 damakea kombo. Ei ihan riitä toi mana siihen kyllä. Ei. 12 tulee. Niin, mikä ihme toi... Mulla näköjään joo, mulla näyttää jostain syystä nollaa manaa toi. Tota, Faceless. Mä vähän mietinkin, että... No. Joo, ikään se on Lethal kuitenkin. On. Ei se... Melkein comeback, mutta... Joo, ei aika tiukka. Kyllä oli. Tai vaikutti jo siltä, että mennään 3-0, mutta päättyy sitten 3-2. Ja hyvät pelit oli kyllä. Joo. Eli Ronsuuri menee finaaliin, Mortal P menee pronssimatsiin. Tota, kiitokset Torsolle. Katsotaan, jos pääset, haluat tulla vielä jotain pronssimatsia kästäämään tai jotain, niin varmaan joo, onnistuu. Tota, otetaan toi Kufdoni tähän seuraavaksi ja mä laitan nopeasti